Oikein mukavaa keskiviikko aamupäivää ja tervetuloa Hurrikaani TVC. Tänään meillä on vieraana Jankko Lentopallon toiminnanjohtaja Katariina Kojo. Kata, tervetuloa. Kiitos. Ja meillä on aiheena hiukan tuleva kesä. Kuten me tiedetään, niin lentopallossa on nyt sarjatauko, junnut on NS-lomalla ja vanhemmatkin ryhmät viettää ansaittua kevätlomaa tässä vaiheessa, mutta millä tavalla kesätauko näkyy lentopalloseuran toimistolla vai omakohtainen kokemus, että ei millään tavalla, mutta kata, kerro, mitä nyt tapahtuu. No joo, ei tässä päivääkään ole huilattu, vaan kesätauko on ollut sitä, että nyt keväällä on kovin suunniteltu kesätoimintaa, jota riittää monenlaista alle kouluikäisille liikkareita ja alakoululaisille liikuntaleirejä. Ja sitten tietysti isompien kesäharjoittelun organisointi on kovassa käynnissä. Janko on tullut tunnetuksi siitä, että seura järjestää kesällä eri-ikäisille lapsille ja nuorille erilaisia teemotettuja kesäleirejä. Minkälainen kesä tästä on tulossa? No meillä taitaa olla kesäkuussa 8 liikuntaleiripäivää ja siihen väliin tulee Power Cup tietysti, jolloin ei pysty toimintaa järjestämään. Sitten kesäharjoituksia paljon ja 3 liikkaria ja 1 palloilukerho. Et kyllä siinä ihan joka päivälle toimintaa riittää. Avataan kaikille katsojille hiukan meidän termiä. Meillä on kesäleirit, meillä on liikkarit, sitten on se palloilukerho, niin mitä kesäleirit ja minkälaista se kesäleireily on? Kesäleirit on sellaisia, että eka-tokaluokkalaisilla maanantaisin, 3.-6. luokkalaisilla tiistaisin aina 9.30 kokoonnutaan ja 3 saakka liikutaan mahdollisimman monipuolisesti. Eli meillä on paljon ohjaajia siellä paikalla, aikuisia ja nuoria ohjaajia ja mahdollisimman monipuolista liikuntaa, ja sitten siinä ehkä semmoisena hienoutena tai ekstrana on se, että me käydään tuolla Lännenmaukkaalla buffetissa välissä syömässä, ja se on vähän semmoista ekstraa, että päästään noutopöytään syömään ja palataan takaisin. Sitten meillä oli niitä liikkariryhmiä. Yes, eli liikuntaleikkoulu on 3 kappaletta, seikkailuliikkari 3-4-vuotiaille ja seikkailuliikkari 5-6-vuotiaille ja sitten satuliikkari. Mm. Ja ne on sitten taas alle kouluikäisten toimintaa 5 kertaa. Eli tämmöinen hyvä testi, jos lapsi välttämättä ei ole vielä harrastanut, niin voi tulla testaa 5 kertaa, miltä se uusi oma harrastus tuntuisi. Ja sitten meillä on ihan uutena tämä palloilukerho. Allekirjoittanut on siinä vahvasti kans mukana. Ja ei mennä siihen sen enempää. Se sisältö varmasti vähän tarkentuu, mutta pallon kanssa ollaan tekemisissä. Se on ihan varmasti huippujuttu, että niihin voi vielä ilmoittautua. Mut hei, paljon on toimintaa kesällä, mutta me ei pystytä sitä periaatteessa päätoimisilla työntekijöillä täysin pyörittää. Eli meillä on tänä vuonna jälleen kerran 10 kesätyöntekijää. 9 kesätyöntekijää, joista osa on ihan selviä tämmöisiä kesävalmentajia, 3 kappaletta. Ja sitten erilaisilla avustuksilla on saatu hienosti palkattua kesänuoria sitten näille liikuntaleireille ja liikkareihin avustamaan ja toki tapahtumiinkin. Et 9 taitaa olla meidän 2 lisäksi kesäkuussa Jankon palkkalistoilla. Ja sitten joka kesä meillä on lisääntynyt tietysti yhteistyössä Hurrikaani Loimaan kanssa nämä kesätapahtumat, on firman kesäjuhlia, erilaisia kaupungin järjestämiä tapahtumia, missä Hurrikaani ja Jankko on enenemässä määrin mukana ja näkyy ja kuuluu, ennen kaikkea kuuluu, niin tämä kesä ei tee poikkeusta, taas muutama uusi ekstra tapahtuma. Analysoisi hiukan meidän kesätapahtumat. No, toukokuussa meillä on vähän mennään YTK-tapahtumiin järjestelemään heidän tyhjypäivää, auttelee sinne ja jotain hauskaa toimintaa sinne luvassa. Sitten meillä taitaa olla 27.5. heti seuraavana päivänä niin Loimaan tapahtuma siellä isosti mukana. Sitten tulee tosiaan Power Cup melkein seuraavalla viikolla, taitaa olla 1 viikko väliä. Sitten Vilakoneen 40V-juhlat siellä isosti apuna. Sitten jopa 2 viikkoa ehkä väliä ennen kuin tulee Okra, jossa ollaan tuttuun tapaan mukana. Sitten menee taas ehkä vaan viikko muuten. Mm-hmm. Se on muuten viikon päästä. Mm-hmm. Kuissin rokki ja sitten tulee rompepäivät. Eli ei siellä tainnut 2 viikkoa olla väliä mistään tapahtumista myöskään kesällä. Ja tämä on hieno, kun tämä lähetetään tällä tavalla videomuodossa, niin kotijoukot saa tästä tietää, että missä me mennään. Terveiset kotiin käydään vaihtamassa vaatteet välillä.
mennään siihen ydintoimintaan vielä hetkeksi, kun se lentopallo on kuitenkin toistaiseksi vielä sekä Jankolla että Hurrikaanilla, uskotakaa tai älkää, niin se, sitä ydintoimintaa, niin missä vaiheessa alkaa se kesäreenaaminen kohti sitä ensi kautta? Tietysti junnut aloittaa ehkä vähän myöhemmin, naisten kakkossarjajoukkue aloittaa aikaisemmin, Hurrikaani aloittaa Kuoksan Ollin johdolla tuossa jo parin viikon päästä, mutta koska voidaan sanoa, että koko Jankko lentopalloperhe on aloittanut reenaamisen kohti ensi kautta? No, nyt on se kova vaihe täällä toimistolla ehkä tiukinta satsia siitä, että pitää alkaa saamaan kokoon sitä. Kesäharjoittelu pitää alkaa olla aika hyvässä mallissa ja sitten ensi kautta ja valmentajien keräämistä pikkuhiljaa kovalla työllä, niin kesäharjoittelu toki alkaa meidän kaikilla isommilla junnuilla nyt tässä kesäkuun alussa viimeistään ja sitten pienemmille junnuille tarvitaan heinäkuussa lentopallolajireenejä ja sitten sanotaan, että ensi kauden virallinen alku, niin kun koulut alkaa elokuun puolessa välissä, niin sitten hommat pyörii myös kaikissa ikäluokissa, että kyllä tässä tämä toukokesäkuu on se tiukka kuukausi mulle ja meille saada kaikille joukkueille valmentajat ja salivuorot ja muut perusaset kuntoon. Ja nyt tämän jälkeen, kun on ihan hirveästi niitä lapsiperheitä, kun miettii, että mitä ja mihin lapset laitetaan kesäksi harrastaa, niin miten näihin Jankko-lentopallon järjestämiin kesäaktiviteetteihin, miten niihin pääsee mukaan? Meidän somesta ja nettisivuilta jankkolentopallo.fi löytyy tiedot meidän kesän tapahtumista ja toiminnasta. Ja jankkolentopallo@gmail.com on meidän sähköpostiosoite, jota seuraan kyllä tiiviisti ja vastailen kaikkiin kysymyksiin, mitä siellä tulee. Toki saa myös puhelinnumerot, löytyy varmasti monesta paikasta, niin mulle ja Valtterille soittaa, jos jotain kysyttävää on. Mutta sieltä sähköpostilla saa varmasti vastauksia mahdollisimman pian. Näin, tässä referoituna hyvin kevyt Jankko lentopallo ja Hurrikaaniloimaan kesäohjelma. Ei muuta, me toivotetaan täältä studion puolelta jälleen kerran mukavaa kevään jatkoa ja luultavasti seuraavan kerralla äänessä, kun saadaan uutta pelaajauutista ulos. Kiitos.